Silit alkaa kypsyä. Nää täytyy säilyä jotenkin. Yleensä mä oon pakastanut. Tai tehnyt heti kastikkeita. Mut tänä vuonna mä ajattelin kokeilla tota maitohappu käymistä. Katsotaan nyt ensin paljon näitä tulee. Mikä tässä koko maitohappokäymisessä on sitten se juttu? No se on yksi, säilyvyys ja kaksi, maku. Tämä on ikivanha tapa säilöä. Monessa maassa, niin kuin Suomessakin, on tehty hapankaalia, suolakurkkuja, Koreassa kimchiä. Ties mitä, vuosisadat on säilytty hapattamalla asioita. No miten se toimii? Ajatus on se, että tuolla purkissa alkaa se maitohappobakteerit käymään ensin. Ja silloin se pH laskee, ja muut bakteerit ja itiöt ja homeet, ties mitä, me ei haluta syödä, ei pysty siellä lisääntymään. Ja sitä auttaa toisekseen se, että käymisessä syntyy hiilidioksidi, mikä on ilmaa painavampaa, ja se pikkuhiljaa työntää sen ilman sieltä pois sen vesilukon kautta. Ja monet bakteerit tarvii myös happea tai ilmaa lisääntyäkseen. Ja se toinen juttu on se maku, eli tuolla maut syvenee, noi pehmenee, noi chillit, ja se happamuus tulee luontaisesti siihen, ei tarvitse etikkaa laittaa. Ja ensin pitäisi löytää sopiva käymisastia. Eli mulla on tässä 0,5 litraa vettä, siihen laitetaan 10 grammaa merisuolaa. Kyllä näkyy. Noin. Laitetaan se sinne likoamaan. Sitten on yksi sipuli, yksi valkosipuli ja tietysti chillit. Pätkitään nämä pois, otetaan kannat kans pois. Tuommoisia muutaman sentin pätkiä. Suola onkin liuennut. Nyt vaan peitetään kaikki.
Katsotaan vielä tässä kohtaa tuo pH. Se on varmaan aika lähellä 7, kun siinä on niin paljon vettä, mutta... Ja tää on aika huono tää mun mittaustapa, nyt ei oo parempaa mittaria, mutta saadaan jonkinlainen käsitys. Tää on ehkä... Vois tässä 6 tai 5, ehkä 6. Sitten vesilukko ja kansi. Tää ei saa olla liian syvällä. Nyt se on vähän liian syvällä, taas vähän ulospäin. Silleen, että se just ja just menee tonne. Jos se menee liian syvälle ja peittyy, niin sit se hiilidioksidi ei pääse ulos sieltä ja sitten voi tulla ongelmia. Sitten vesilukkoa samaa suolavettä kuin laitettiin äskenkin. Tiiviltä tuntuu. Ei sitä vettä nyt mennyt kuin 2 desiä. Ja nyt sitten vaan odotellaan 2 viikkoa, 3 viikkoa tai muutama kuukausi. Katsotaan miten käy. Onko se jo valmista? Jos jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin pistä tuonne alas viestiä. Ja muista tilata. Tilaa.